aamupalakalenteri. Ja oikein hyvää huomenta. Se olen minä, Daldoni. Tervetuloa taas aamupalakalenteri pari. Tänään on joulukuun 20. päivä, eli avataan 20. luukku täältä tonttulakista. Ja joo, tämmöinen lappu tuli. Ja meidän 20. luukku on paahtoleipä kanelilla ja ketsupilla. Okei, otetaan se. No niin, ja tässä sitä paahtoleipää sitten on. Taas samassa lautasessa. Jota, joo. Paahtoleivän päälle pistää ketsuppia ja sitten sen päälle pistää kanelia. Joo, näin mitti tehdä. Pistää ekaksi sitä ketsuppia. Jos tää tulee ees. Kyllä tuo kyllä riittää. Joo. Näin. Sitten pistää ketsupin päälle kanelia. Mutta kyllä. No niin. Tässä on ketsuppia kanelilla ja leivällä. Miksi mua aina pelot tehdä nämä haasteet? Totta kai toi on hyvä tehdä, jotta sen takia mä teen kalenterivideota teitä varten, minä viihdytän, te katsotte. Kyllä. Mutta maistetaan. Okei, tämä leipä ketsupilla kanelilla annan arvosanaksi 1/5, koska ei kukaan halua kanelia ketsupilla, ja joo. Mutta hei, mennään sitten huomenna 21. luku parissa. Silloin me nähdään, se oli Daldoni tässä näin, se olisi asti huomiseen.